Terve! Eli tässä on nyt tehty liukuestepinnotus tänne. Erittäin hyvä pohja. Harmi, ettei tullut nyt otettua siitä kuvaa, kun tämä tuli, mutta tämä oli tasaisesti kulunut sillain, että sieltä oli ura käytännössä kadonnut. Että siellä oli kyllä jonkun verran liukuestepohjaa, mutta siellä ei ollut tätä uraa enää paljon jäljellä. Siihen oli itse asiassa aika helppo tehdä uudet pohjat. Eli nyt täällä on ihan uudenveroinen pohja, kun tein on liukuestepinnotus tehty. Ja samatenhan se on tietysti silikoonilla vedetty toi pintakin, niin sekin on nyt sitten paljon siistimpi taas. Ja muistutuksena myös, että talvipinnat käy suoraan. Eli ei ole pakko lähettää meille asti, jos haluaa uutta liukuestepohjaa, vaan talvipinnan, siinä on liimapinta mukana, niin se on suoraan liimattamissa. Vielä helpompi tänne suoraan kantapäähän, mutta kyllä myöskin päkiälle onnistuu.